Okei, kaksi margherita munakoisolla. Italian pääkaupunki on Rooma, mistä minä olen kotoisin. Italiassa puhutaan italiaa. Italian kieli tulee latinasta. Italiassa asuu noin 60 miljoonaa ihmisiä. Tarkoittaa sitä, että esimerkiksi täällä kun kohtaat yhden ihmisen, siellä kohtaat noin 12 ihmistä. Italian maanmuoto on niin kuin saapas. Me kutsutaan sitä saapaksi. Italian rajamaat ovat Ranska, Sveitsi, Itävalta ja Slovenia. Ja kokonaan ympärillä on Välimeri, eli Mar Mediterraneo. Tuossa on meidän Italian lippu. Värit merkitsee myös tunteita, uskomuksia. Ja italiat sanoo, että toi vihreä väri kuuluu tai tarkoittaa toivoa. Valkoinen tarkoittaa semmoista pyhää uskomusta. Ja punainen tietenkin rakkautta. Italiassa muuten käytetään punaista väriä uutena vuotena. Se tuottaa hyvää onnea ensi vuodelle. Italiassa me olemme todella perheläheisiä. Aina kun me tavataan toisiamme, me halataan, me pussataan, annetaan kaksi pusua. Vaikka on tuntematon ihminen, ei haittaa. Italialaiset ei häpeä. Ei häpeä myöskään sanoa, mitä mieltä ne on asioista. Ja aina kun me puhutaan, me käytetään koko kehomme. Me puhutaan käsillä. Italiassa ei tarvi sanoja. Me voimme vaan puhua käsillä. Italia on tunnettu sen suun sulavasta ruuasta. Lasagna, pizza. Pizza tulee esimerkiksi Napolista. Buon appetito. Hyvää ruokahalua. Italiassa muuten syötään eri aikoina kuin Suomessa. Meillä on lounas kello 1-2. Sitten on illallinen 8 illalla ja loppu noin 9:10. Siinä välissä italialaiset juopii paljon espressoa. Nutella pizza on paras jälkiruoka, joka voit saada Italiasta. Tiesitkö muuten, että Nutella tulee Italiasta? Yleensä lounaan jälkeen on päiväunet. Ja päiväunet on pisolino italiaksi. Ja niitä tehdään näin. Italiassa on paljon nähtävyyksiä. Roomassa voi nähdä Colosseon, Altare della Patria, Fori Imperiali, Fontana di Trevi ja paljon muitakin. Trevin suihkulähde, eli Fontana di Trevi, on valmistunut 1700-luvulla. Trevin suihkulähteeseen liittyy uskomus. Jos Roomassa vieraileva heittää kolikon suihkulähteen, hän palaa todennäköisesti takaisin Roomaan. Siksi siellä joka päivä heitetään monta kolikoita ja kerätään joka päivä noin 3000 euroa suihkulähteestä pois, joka viedään sitten hyvään tekeväisyyteen. Italian luonto ja ympäristö on todella laaja. Italiassa löytyy vuoristoja, Alppi ja Appenniini. Sitten meillä on meri, meillä on järviä, meillä on jokia. Meillä on noin 10 aktiivisia tulivuoria Italiassa. Korkein tulivuori on Etna ja se löytyy Sisiliassa. Nyt opitaan italian kieltä. Voit toistaa perässä. Hei. Ciao. Huomenta. Buongiorno. Hyvää iltaa. Buonasera. Hyvää yötä. Buonanotte. Näkemiin. Arrivederci.
Mitä kuuluu? Come stai? Kiitos, hyvää. Bene, grazie. Mikä sinun nimesi on? Come ti chiami? Minun nimeni on? Mi chiamo. Minun nimeni on Nella. Mi chiamo Henrietta. Kiitos. Grazie. Ole hyvä. Prego. Minä pidän. Mi piace. Minä pidän tiramisusta. Mi piace il tiramisu. Sitten opetellaan numeroita. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toivottavasti opitetaan uutta. Hei hei! Ciao ciao!